Morjentes, porjentes, sorjentes, noljettes. No niin, tuupa nyt tänne, Miro, koska se on mun isoveli, niin me pelataan Grautopiaa. Tuu nyt! Sekin rupparei. No niin, seuraa mua. Mitä 4 metriä väliä? No, ei meissä kyllä mitään 4 metriä väliä. Mitä oikein kuiskitte? Ei kyllä tuu hyvää video, jos täällä kuiskitaan mulle. Joo, ei. Täällä on tämmönen aasinpää. Ei se kyllä mikään aasi oo. Se on hemen. Ei ku vuohi. Mä kuolin! Apua! Joo. Lotati! Juu, se on vlogaa! Lölli tulee. Syö. Tässä tulee hirmonen lölli. On mulla päässä mölli. Ja näin pieneskelen. Ja Totti missä sä oot, Mirkku? Nyt syö. Eikö sä oo siellä maassa? Oon mä tässä maassa. Siinä missä sä oot. No missä? Sun takana. Ai jaa. No englantilainen sitten. Älkää kuiskiko mulle siis tyttö. Hiljaa. Hiljaa nyt. Sekin paviaania minä. Mä kuvaan videota. Tummaahan Tinkuli tummaahan rakkaus. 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 Tuu. Okei, mä oon tulossa. Rakkaus. Mä oon aika hidas kirjoittaa. Rakkaus. Noin. Onko nyt parempi? Onpas rakasta. Onpas täällä on hautakiviä ja kaikkea. Ja sydämiä ei oo kyllä. Huiman sydämen sisällä. Mutta lopetetaanpas tämä video tähän nyt.